ei-intohimoisesti suhtautuminen omaan työhön, niin ei meikäläiselle sovi. Töissä pitää olla sen verran iso osa elämästä, että pitää tehdä jotain, mistä vähän nauttii. Niin se, että tällä omalla tekemisellä on sitten niin kuin aiheutettu jotain semmoista iloa ja positiivisuutta jollekin muulle, niin kyllä se on aina jotenkin sykähdyttävää, että on tehnyt jotain, joka silleen hyvällä tavalla resonoi muissa ihmisissä. Kyllä se on niin kuin yksi parhaista jutuista. Jos asiat on meidän mielestä tekemisen arvoisia, niin sitten niitä tehdään riippumatta siitä, että onko ne vähän vaivalloisempia vai ei. Minä olen tehnyt jotain nyt tällaista, mikä on tämmöisen ison toimijan jakelussa, niin kyllähän se jotenkin niin kuin materialisoi sit jotenkin sitä ajatusta ja kokemusta siitä, että tässä niin kuin ihan oikeasti tehdään jotakin. On kyllä siisti juttu, että meillä on tämmöinen hyvä toimiva yhteistyö täällä paikallisesti.